Tässä mietitään, että mistä täältä kuuluu semmonen tippuva ääni. No mä miettii pitemmän aikaa, että minkä takia meidän katossa on reikä. Meidän katossa nimittäin on reikä. Eikä vaan tässä katossa, vaan myös yhdessä toisessa, mutta se on nyt puhutaan tästä. Tuossa on reikä. lievästi sanottuna. Syy siihen löytyy kohta, mutta katsotaan ensin tätä seinää tässä. Se ääni on vesipisarat. Huomioitavaa on tietenkin myöskin se, että siis tässä ei tosiaankaan ulkokatto meidän yläpuolella. Se tulee suihkusta, ei me nyt voi mennä sinne riehumaan kaverin kanssa. No selitys tähän mysteeriseen Ei se mennä ilmiöön. huoneeseen kohta, kyllä se ovella laittaa kiinni, kun se tulee suihkusta. Kävellään vaan yläkertaan. Ette voineet päätellä vielä selitystä tuosta nuoran selityksestä. Ei, mä täytyy nähdä omin silmin. Imuri. Lämpökaappi. Wow. Rappuja. Täällä on vähän pimmeä Kiitos, sehän auttoi paljon. Sorry. Silitysrauta. Jaha. Mysteeriovi. Se oli siellä. Oli suihku. Ja kun joku käy yläkerrassa suihkussa, niin meidän alakertaan tippuu vettä lattialle katossa olevasta reiästä. Minä luulen, että tämä on jotenkin laitonta.